Ensin nyt kiitos kaikille, olette hyvin jaksanut tämän muutaman tunnin työskentelyn ja nyt me saadaan vielä yhdessä vetää tämä yhteen ja kuulla vähän joka pöydän kuulumisia. Käydään nämä ryhmien parhaat ideat niin ihan järjestyksessä, paitsi että semmoinen toivomus on meille esitetty, että ryhmä 7 voisi aloittaa, kun fasilitaattorilla on aikataulu sellainen. Eli me tehdään niin, että ryhmä 7 aloittaa ja sitten mennään 1, 2, 3 niin edespäin. Ja järjestys on niin, että työjärjestys on niin, että Kalle antaa tuolta aikaa. Me annetaan teille noin 3 minuuttia aikaa per pöydän paras idea. Ja kun te kerrotte sen idean, niin kertokaa, mistä ideassa oli kysymys. Ja sitten jos teillä on jo vähän ajatusta, että okei, mitä tälle idealle voisi tehdä, miten tätä voisi viedä eteenpäin, niin senkin saa sisällyttää siihen 3 minuuttiin. Mutta hyvä kiteytys, semmoinen pitchmäinen kiteytys. Ja toki niistä voisit syvällisemmin keskustella siellä kuunarilla. Ja nyt kun te kuuntelette, niin jakakaa tuonne Twitteriin myös teidän oivalluksia ja ajatuksia, niin Tuula on luvannut vähän niitäkin sitten loppuyhteenvedossa niin kuin vetää yhteen. Mutta onko kaikille selvää, että miten... Joo, eli sitten kun me ollaan käyty tämä kierros, niin sitten muutama kommentti voidaan myös ottaa ja loppukeskustelua sitten käydä yhdessä. Parasta lienee se, että jokainen fasilitaattori on siellä oman pöydän ympärillä, mutta yrittäkää tulla jotenkin sillä lailla, että muut näkee teidät. Että teillä on kuitenkin ne paperit siellä, jos teidän tarvitsee niistä lukea, niin on hyvä ehkä olla sitten niiden lähettyvillä. Mä kierrän tuomassa mikkiä ja Kalle ottaa aikaa sieltä, kun kuuluu, mikä biisi siellä on. Täällä on Marimaa. Okei, niin sit kun se kuuluu, niin sitten aika on mennyt. All right, aloitetaan. Mä sain toimiksi tämän, joo. Okei, eli meillä oli vertaistuki ja e-coaching, ja tuossa tuli pari semmoista mielenkiintoista teemaa esille, mitkä mä haluan ensin käydä läpi, ennen kuin mä kerron meidän idean. Eli aika monella oli erilaisia käsityksiä, mitä vertaistuki voisi olla. Eli nousi esiin semmoinen huoli, että onko se sosiaalista mediaa, ja voidaanko siellä jakaa, ja kuka ottaa vastuun. Ja samanaikaisesti nousi myös esille se, että mikä on kunkin henkilön tarve ja toimintakyky. Ja tämä e-coaching-teema jäi vähän sivujuonteeksi tässä, kun keskusteltiin, ja sitä piti vähän nostaa esille. Ja oikeastaan se lopputulema, mihin molempien pöytien kanssa päädyttiin, on se, että vertaistuen ja e-coachingin yhdistelmillä on merkittäviä etuja, jos ne osataan räätälöidä oikeille kohderyhmille. Eli joitain tämmöisiä etuja, mitä voidaan saada, on ennaltaehkäisy, eli voidaan mahdollisesti löytää tämmöisestä vertaistukiryhmästä vastauksia kysymyksiin, ennen kuin pitää mennä sen terveydenhuollon ammattilaisen puheille. Mutta ne on usein semmoisia aika niin kuin matalan kynnyksen helppoja kysymyksiä, eli ei tietenkään haluta, että ruvetaan diagnosoimaan ketään. Mutta tavallaan tämä ennaltaehkäisy on yksi tämmöinen niin kuin etu, mikä siitä saatiin. Toinen on tuki elämäntapan muutoksen. Aika moni tarvii tukea siinä prosessissa. Ei riitä, että se ammattilainen, johon usein luotetaan, niin antaa sen tiedon, vaan nimenomaan siinä prosessissa pitää olla tukea. Ja näin on tämä vertaistuen antama tuki, jatkuva tuki ja nimenomaan emotionaalinen jatkuva tuki nähtiin arvokkaana. Sitten resurssien säästö sitä myötä, kun ei päädytä sinne terveydenhuoltoon, jossain tapauksessa nähtiin merkittävän etuna. Ja myös kynnyksen madaltaminen, esimerkiksi nuorten tapauksessa, jos saadaan mobiilisti tai sosiaalisen median kautta löydettyä nuoria ja tarjottua terveydenhuoltopalveluja, mielenterveyspalveluja, niin se voi olla merkittävä tuki heille. No sitten haasteita on se, että mihin vedetään raja, missä menee yksityisyys, ja näistä puhuttiin aika paljon. Nyt se meidän konkreettiseen ideaan, niin meillä nousi Eeva Kiurun aloittamana tämmöinen konsepti kuin Hyvä mieli kaveri, jossa pyrittäisiin erilaisten mobiili- ja online-pelien ja sosiaalisen median kautta kertomaan tai kysymään nuorilta, jos jostain syystä huomataan, että tämä viettää hirveän paljon aikaa netissä ja täällä saattaisi olla niin kuin tarve kavereille, niin kysyä, että onko sulla hyvä mieli vai paha mieli. Jos vastaajat on paha mieli, niin löytyisi semmoinen koulutettu tukihenkilö, joka voisi kysyä, hei, mikä sulla on, eli hyvin matalan kynnyksen toimintaa. Ja siinä vaiheessa, kun se keskustelu lähtee liikkeelle, jos tuntuu siltä, että tarvitaan lisätukea, niin voitaisiin ohjata ammattilaisen ohjaukseen, jolloin käytännössä päästään siitä vertaistuesta siihen e-coachingiin, jotka me nähtiin hyvin niin kuin tärkeänä kombinaatio. Ei niin, että jompi kumpi, vaan nimenomaan, että molemmat. Ja sitten siinä vaiheessa, kun päästään siihen e-coaching-vaiheeseen, niin se saattaa toimia tiettyyn pisteeseen, mutta sekään ei poista sen ammattilaisen face-to-face-näkemisen tarvetta, jos se tilanne on tarpeeksi paha. Eli näin ollen nähtiin, että se voisi hyvällä tavalla johtaa siihen, että löydetään ja tavoitetaan ihmisiä, joita on mahdollisesti muuten vaikea tavoittaa, ja saadaan niitä sitten tehokkaammin niiden oikeiden palveluiden piiriin.
tässä oli meidän keskustelu ja idea kiteytettynä. Kiitos paljon. Olit hyvän mielen kaveri idealle. Ja sitten mennään ryhmä ykkösen luo. Elikkä hetkonen. Haluaisin vielä kiittää molempien ryhmien. Se oli tosi mielenkiintoista keskustella, että tätä suun jatkaa pitkään. Niin kiitos molemmille ryhmille, jotka oli tässä. Kiitoksia paljon. Ryhmä ykköselle Kalle kiikuttaa mikkiä. Voitte tehdä muuten muistiinpanoja sitten samalla jää mieleen, että mitäs nämä ideat olikaan. No niin, Mirjami, ole hyvä. No niin, ollaanko valmiina? Mä olen vähän täällä nurkan takana, mutta et mulla on niin paljon lakanoita, niin mä en lähde liikkeelle täältä. Joo, täällä oli kaksi erinomaista ryhmää ja hyvin samantyyppisiä keskusteluja. Ja meidän teemahan oli se ykkösteema, kuluttajien odotukset hyvinvointipalveluissa. Ja ehkä se haaste tässä oli, mistä lähdettiin liikkeelle, se, että onko se kuluttaja subjekti vai onko se objekti, ja hyvin yksimielisiä oltiin, että vielä tässä yhteiskunnassa nähdään, että se kansalainen kuluttaja on kohteena ja hyvin lähestytään organisaatiolähtöisesti, ammatillisesti, kun ajatellaan vaikkapa terveydenhoitopalveluita, että pitäisi kääntää ihan tosissaan tätä ajatusta siihen, että se kuluttaja on siellä se subjekti, erittäin harvoin objekti. Toki jos mennään vakaviin tapauksiin, niin ehkä voi olla objektikin. Ja tästä lähtökohdasta kummassakin ryhmässä ansiokkaasti keskusteltiin. No sitten tietysti niin tuli esille myöskin yksi tällainen iso asia, tämä palveluiden sirpaleisuus, luukutus, ei tämä kukaan selviä. Tämä on hirveän fragmentoitunutta tälläkin puolella tämä yhteiskunnan, ja oli se sitten yksityinen tai julkinen, niin ihan samat ongelmat. No siihen sitten itse asiassa lähdettiin ideoimaan, että kun otetaan se kansalainen kuluttaja keskiöön, annetaan rahat sille. Ja myöskin keskusteltiin vertaistuesta, omahoidosta erittäin vahvasti, että se on ainakin tällaisessa ennaltaehkäisevässä hoidossa se keskeinen. No miten me saadaan kansalaiset kiinnostumaan? Kaikki on kyllä kiinnostuneita siitä terveydentilasta, voi näin karrikoiden sanoa, että enemmistö. Mutta voitaisiin vielä sitten ehkä kannustaa, kun on hyviä tuloksia, jotka tulokset pitäisi sitten kytkeä tällaiseen terveydenhoito- ja hyvinvointijärjestelmään, niin palkita niistä. Ja en uskalla ääneen sanoa, mitä ne palkinnot on, mutta ne viittaa ehkä johonkin Sitran entiseen yliasiamiehen, mutta jääköön sanomatta. No sitten jatkettiin keskustelua tämän sirpaleisuuden suhteen, että mitä sille pitäisi tehdä, että asiat toimisi paremmin, ja tätä organisointiakin täällä pohdittiin tosi pitkälle. Eli oli siis yksilön vastuu ja sitten tämä organisointi tähän fragmentoituneisuuteen. Ja se on tietysti vähän niin, että mitään sellaista kovin kirkasta ajatusta, mutta yhdestä toimijasta, Suomen tasoisesta toimijasta, että sitä täällä kipeästi tarvittaisiin, että fiksusti käytettäisiin parhaita palveluita, monistettaisiin ja kytkettäisiin yhteen. Mutta sitten kysymys siitä, että no miten se kansalainen sitten saa helposti palveluita vain sängyllä maaten. Sillä on kaikki vempaimet siellä käytössä, nyt tullaan siihen sähköisyyteen. Mikä se olisi sellainen sättikanava, jossa kun sinä kirjaudut, sinut tunnistetaan, sun profiilisi tiedetään, sulle tuotetaan siihen sun profiiliin kuuluvaa aineistoa ensinnäkin, tällaista terveystietoa vaikkapa, mutta kun sä etenet, niin sä löydät tarvittaessa ammattilaisen välittömästi vastaamaan sun kiperiin kysymyksiin ilman, että sun tarvitsee lähteä ajanvarausta mistään hakemaan tai luukkua mistään hakemaan. Ja tässä me keskusteltiin, että no kenen tehtävä on taas järjestää. No tässäkin, jos tämä asia olisi yhteiskunnassa hyvin organisoitu, niin onko sillä väliä, onko siellä takana yksityiset, julkiset toimijat ja niin edelleen. Eteenpäin sitten vielä, että jos sä sitten tarvitset ihan konkreettisesti mennä johonkin, taikka
valita niitä palveluja, niin oli myöskin esillä, että no mistä sä tiedät, mistä sä sen parhaimman palvelun saat, niin mehän tiedämme, että tällaisia vertaa.fi-palveluita on olemassa ja niitäkin pitäisi nostaa päivänvaloon, jotta sä niiden erilaisten tarpeittesi kanssa löytäisit parhaan mahdollisen. Mutta tavoite olisi, että kotisohvalta, kotisängyltä, ilman että sä lähdet mihinkään ja sä tarvitset aina ensimmäiseksi miettiä ajanvarausta ja jonotusta. Kiitoksia. Annetaan aplodit tästä kansalaisesta aktiiviseksi toimijaksi ja lisää vertaa.fi-alustoja terveydenhuoltoon. Okei, ryhmä kakkonen. Meidän toimeksiantomme oli geenitestit yksilöllisen terveydenhoidon edistäjänä. Ja me keskusteltiin molemmissa ryhmissä ensin, mitä se tarkoittaa se yksilöllinen terveydenhoito. Ja tuli erilaisia kielikuvia, joissa ammuttiin joko haulikoilla tai sitten jollakin varsin tarkalla täsmäaseella. Ja myöskin aika hyvä kiteytys tuli tässä nyt äsken, jossa siis puhuttiin sitä, että se on personoitua hoitoa toisaalta, mutta myöskin personoitua preventiota, eli ehkäisyä tautien puhkeamiselle. Ja nyt sitten kolme ideaa tuli nyt kahdesta ryhmästä, ja yksi oli niin kuin yleisempi, ja se oli tämän jälkimmäisen ryhmän aikaansaannos, ja me oltiin kaikki lähes liikuttavan yksimielisiä siitä, että me tarvitaan yksi yhteinen semmoinen datapankki tai keskitetty alusta, jossa meillä keskeiset terveystiedot elintapojen osalta, meidän treenipäiväkirjat ja hei ja hei ja merkkaukset Facebookista menisi sinne sisään. Ja sitten sen päälle, niin sinne nyt sitten voisi ladata joko itse jostakin ostamaansa geenisekvenssitietoa tai sitten terveydenhuoltojärjestelmän tuottamaa sekvenssitietoa. Ja tämän päälle, tämä olisi platform, jonka päälle rakennettaisiin sitten erilaisia palveluita. Me pystyttäisiin sillä houkuttelemaan investointeja Suomeen, jos tällainen saataisiin aikaiseksi. Vastaavaa ei ole missään muualla ja aika olisi juuri sopiva tämän tyyppisen rakentamiseen. Mutta myöskin sit, siinä on monta palikkaa, jotka on valmiina kasassa. Niiden yhdistäminen, integroiminen tarvittaisiin se, mikä siitä puuttuu, mutta mikä tavallaan on tätä aikaa nyt eniten ja liittyy tietysti meidän teemaan on se, että se sekvenssitiedon tai genomitiedon saaminen sinne, referenssisekvenssipankin saaminen niin, että kun me meidän omat sekvenssit sinne ladataan, niin me pystytään erottelemaan, että mikä nyt on spesifiä mulle ja mitkä on yleisiä riskivariantteja tai niin päin pois. Ja tämä on tehtävä Suomessa. Me ollaan sen verran kummallisia geneettisesti. Eestiläiset on meitä lähimpänä, mutta yhtä kummallisia. Eli se ei nyt auta meitä, jos saksalaiset tekee meille referenssisekvenssipankin tai englantilaiset tai eteläafrikkalaiset. Mutta tämä oli niin kuin ihan selvä visio, että jos me katsotaan 2020 on se, niin tämä täytyy olla. No mitä konkreettista tämän päälle nyt sitten rakennetaan? Ja tässä nyt ryhmä numero 1, joka kutsui itseään, oliko se nyt niin kuin mitään geeneistä tietämättömästä, oli paljon konkreettisempi näissä ajatuksissa. Ja ensimmäinen idea siltä puolelta oli se, että nyt meillä on ne treenitiedot siellä tai meidän salipäiväkirjat, niin täytyisihän se nyt personoida. Täytyisi siis terveysvalmennus nyt myös genomitieto mukana siellä. Personoitu treeniohjelma sen mukaan, palautumisohjeet. Ja sitten toinen oli sitten linkkautu siihen, oliko se nyt Seiskaan. Eli niin kuin genomitutuksi virtuaalimaailmassa palveluhan pitäisi saada kouluttaa genomitiedoissa ihmisiä koululaisista lähtien. Terveydenhuollon ammattilaisia luoma hahmo hänelle sekvenssi elintavat, katso mitä hänelle tapahtuu, saat tehdä itsellesi omat ennusteet tältä pohjasta, luot samankaltaisen hahmon, jos luot erilaisen, niin voit ajatella, että nyt jos mä muutan elintapoja, niin näin, niin mitä tapahtuu. Se oli toinen konkreettinen idea. Kiitos. Tämä kakkosryhmän, niin tämä yleisin voittanut idea oli tämä yksi datapankki ja alusta terveystiedoille Suomeen. Eli annetaan aplodit. No niin,
Meidän niin kun aiheena oli, miten teknologia auttaa lääkäriä ja asiakasta ja mitä muuttuu ja minkälaisia palveluja kaivataan, niin sanoin, että molemmassa ryhmässä niin kun, enimmäkseen puhuttiin niistä estoista, että miksei sitä voisi niin kun laajemmin käyttää, että kaikki oli sitä mieltä, että meillä on olemassa hyvät palvelut, teknologia on olemassa, mutta asia vaan ei muutu. Niin ongelmia on lainsäädännössä, koulutuksessa, palvelun tuottamisorganisaatiossa sekä rahoituksessa. Eli löytettiin iso kasa estoja, miksei voisi virtuaalinen klinikka, joka sitten on meidän idea, mennä käyntiin. Ja niin kuin Mirjami sanoi, että yksi vaihtoehto on se, että annetaan rahaa kansalaiselle ja hän käy itse soppamassa palvelut, niin virtuaaliklinikka on juuri se, että lääkäri tai palvelu odottaa valmiina ja kansalainen tulee ostamaan sen palvelun. Mutta siihen tarvitaan toinen osapuoli, eli tämmöinen terveystiedon haltija, joka itse asiassa on virtuaalinen navigaattori, joka kerää sen tieton, muokkaa ja antaa sen sitten kansalaiselle sillä muodossa, että hän pystyy tekemään päätöksiä, joo, että nyt mä tarvitsen sitä tai toista ja sitten valitsen sen palvelun. Eli niin kuin kaksi ideaa, mitä jäi pöytälle, mutta voitan laittaa se, että se on virtuaaliklinikka, jossa käännetään terveydenhuollon niin kuin toisinpäin. Ei potilas odottaa lääkärin vastaanottoa, vaan lääkäri odottaa potilasta. Lääkärinä tarkoittaa niin kuin koko terveydenhuoltoa ja sitten annetaan rahaa asiakkaalle ja hän käy soppamassa sitten sen niin kuin, navigaattorin avulla oikean palvelun. Kiitos, annetaan aplodit klinikalle. Sitten ryhmä 4. Okei, joo. Meillä päästiin mun mielestä aika hienosti pelillisyyden ytimeen ja kosketeltiin niitä aiheita, mitkä oikeasti on hauskoja ja koukuttavia, eikä niin sanotusti päälle liimattuja juttuja. Ja käytiin läpi lapsia ja aikuisia ja sitä, että miten voitaisiin siihen liikuntatottumukseen niin vaikuttaa. Ja huomattiin, että tässä on ollut sellainen iso trendi, missä ollaan menty fyysisestä maailmasta virtuaaliseen. Ja me haluttiin löytää ratkaisu, mikä vie sitten lapsia erityisesti virtuaalisesta maailmasta fyysiseen. Ja meillä on tämmöinen applikaatio, jonka nimi on Peliaika. Ja se tarkoittaa siis sitä, että kun lapset nyt joka tapauksessa pelaa, oli se mikä tahansa peli, ja vanhemmillahan on tietysti kova tarve rajoittaa tätä pelaamista, ja tässä applikaatiossa niin voi tienata peliaikaa eri tavalla liikkumalla, ja tietysti vanhempana niin ajattelin, että se on ihan hyvä value proppi sekä itselle että sille lapselle, että kun käy juoksemassa talon ympäri ja hyppii ja pomppii ja muuta, niin saman verran sitten peliaikaa tienaa. Niin se voisi jopa ihan oikeassa elämässä toimia. Ja mietittiin samaa ratkaisua aikuisille myöskin, mutta ihan ei löydetty, että mikä se on se niin kuin lopullinen palkinto, että jos lapsille saadaan peliaikaa, niin aikuisille ehkä omaa aikaa, mutta miten se toteutetaan käytännössä, niin se jäi vielä puristamatta. Mutta tässä oli kiteytys meidän peliaika-applikaatiosta lapsille. Kiitos, aplodit peliajalle. Sitten ryhmä 5. No niin, ja me siis keskusteltiin siitä, että kuka omistaa terveystiedot. Eli tämmöinen kovinkin mielenkiintoinen juridinen kysymys. Ja ryhmiin ei mahtu yhtään juristia, niinpä me ei annettu tämmöinen lainsäädännöllisten esteiden olla tässä rajoitteena. Mutta molemmat ryhmät oli täysin yksimielisiä siitä, että kyllä yksilöllä pitää olla täysi oikeus niihin omiin tietoihinsa. Päästä niihin käsiksi niin rakenteellisessa muodossa. Ja vielä kaiken lisäksi sähköisesti. Siihen mulla saattaisi olla joku tekninenkin ratkaisu valmiina mietittynä. No mitä se tarkoittaa, että siihen tietoon omistaja on se yksilö? Niin oikeastaan niitä ideoita, mihin se vaikuttaa, niin se, että jos yksilö näkee läpinäkyvästi ne omat tietonsa, on niihin oikeus, niin silloin yksilöstä tulee aktiivinen toimija ja näkee esimerkiksi, että mihin niitä hänen tietoja on siinä hänen omassa terveydenhuollossaan käytetty. Eli yksi on ihan tämmöinen tavallaan laadunvalvonnan näkökulma. Toisaalta sitten se, että tieto sitten mahdollistaa myös sen, että se yksilö pystyy paremmin ja vapaammin valitsemaan ne omat palvelunsa.
on sitten kysymys terveyspalveluista, hyvinvointipalveluista, eli viemään ne tietonsa mukanaan sinne, mihin haluaa. Toki sitten tämä valta siitä tiedosta tuo sitten myös vastuun, eli yksilöiden pitää olla myös sitten olla työkalut tietoisia siitä, että jos rajaa sen tiedon käyttöä, niin mitä se sitten käytännössä tarkoittaa. Mut yhteenvetona, niin tietojen omistajana yksilö täysin kiistatta. Sähköinen ratkaisu, jossa yksilöllä on oikeus omiin tietoihin, annetaan aplodit. Joo, meidän ryhmässä tosiaan käytiin läpi tätä mittaamista. Todettiin ensin se, että nyt tässä on aika monen muutos tapahtunut. Erilaisia sensoreita alkaa olla laajasti saatavilla. Kohta päästään jo ihonalaisiin sensoreihin esimerkiksi. Ja sitten nimenomaan älypuhelimet on sitten tämmöisenä tavallaan hubina, jonka kautta sitä tietoa voidaan sitten välittää pilveen. Ja sitten taas mitä nämä pilvipalvelut tuovat mukana on se, että nyt me saadaan just tähän muutokseen, mistä puhuttiin aluksi, 40% käyttäytymisen niin kuin tueksi erilaisia tahoja. Saadaan nämä vertaisryhmät mukaan, näiden tietojen jakamisella saadaan asiantuntijat mukaan hyvin edullisesti. Eli vaikka nyt tämä ravintosuositusten niin kuin etäkommentointi on huomattavasti edullisempaa kuin perinteisesti niin kuin kasvokkain tapaamalla. Eli pilvipalvelut mahdollistaa niin kuin valtavan murroksen tällaisten just tukipalveluiden kehittämisessä, ja nämä on nyt niitä niin kuin tavallaan mahdollistajia. Sitten lähdettiin puhumaan tästä aktiivisuuden, tavallaan se käyttäytymisen, niin kuin, käyttäytymismuutosten niin kuin tukemisesta. Ja siinä me todettiin se, että tässä on tietysti ihan selviökin, että käyttäytymisen muuttaminen edellyttää motivaatiota, ja usein se motivaatio edellyttää sitten taas insentiivejä. Ja tyypillisesti se top 10-20% ihmisistä, nämä on jo hyvin urheilullisia, aika terveitä. Sitten meillä on tämä huono 10%, joka esimerkiksi yritysten sairauspoissaolokustannuksista edustaa valtaosaa. Et sen aktivoiminen on hyvin vaikeaa. Ei välttämättä pelottelukaan auta. Mutta sitten on tämä keskiryhmä. Ja tästä puhuttiin, että kun lähdetään tämmöisiä ohjelmia viemään eteenpäin, niin fiksuuntaan varmaan lähtee liikkeelle tästä niin kuin suuresta enemmistöstä, jotka on niin kuin puolipassiivisia, mutta kuitenkin aktivoitavissa. Ja sitten samalla tämä porukka liikkeelle, sitten myöskin se huonokuntoisin, joka tuottaa niitä kustannuksia, saadaan liikkeelle. Eli siinä just tämä vertaisryhmä tavallaan vaikutus tulee niin kuin esiin. Ja sitten me mietittiin sitä, että mikä on sitten se paras tapa niin kuin tavallaan organisoida erilaisia ohjelmia, joissa sitten tämä mittaaminen ja insentiivit on mukana. Niin yritykset on kyllä siihen niin kuin fiksoin, tai käytännössä se tehokkain tapa, koska työikäisestä väestöstä 25-65 kuitenkin niin kuin yli 90% on jonkun firman tai yhteisön palveluksessa. Ja tämmöiset hyvinvointiohjelmat, ne edistää hyvin yhtäläisesti kaikkien osapuolten niin kuin etuja. Eli yritys saa siitä etua, että henkilö on niin kuin vireämpi, aktiivisempi, yhteiskunta saa edun luonnollisesti kustannusten kautta ja yksilö saa sitten kanssa edun. Eli pitäisi tavalla tai toisella saada niin kuin yritystä nyt kautta nämä ohjelmat niin kuin liikkeelle. Ja sitten taas yritysten kautta tehtävistä olemista, niin me tiedetään, että tai siellä just mittaaminen on keskeinen juttu. Eli pitää olla business case, eli tehdä jotain juttuja, jotka parantaa sitten jotain tiettyjä suoritusmittareita. Ja tässä on pakko olla vain mittaaminen mukana, mutta pitää pystyä mittaamaan aktiviteettia, on se sitten kävely, juokseminen, ravinto ja sitten tuloksia. Ja sitten me todettiin kyllä se, että raha vaan ratkaisee, että suurella osalla ihmisistä niin raha on se tehokkaan insentiivi. Tässä taas esimerkkinä vaikka Pekka Niskan niin nämä tupakoinnin lopettamisbonukset, niin tämmöisessäkin niin kuin, porukassa niin näillä rahabonuksilla vaan alkaa tapahtua. Ja sitten tämmöisiä muutamia hajaideoita, että erilaisten uusien laitteiden testaaminen, niin olisi aika tärkeitä muodostustapoja, missä ihmiset pääsisi kokeilemaan erilaisia laitteita. Kuntosalit voisi tässä olla mukana, niin tässä sitten myöskin julkinen taho voi olla mukana niin kuin luomassa tämmöisiä testausmahdollisuuksia. Ja yksi idea, tämmöinen kaikki hyvin palvelu, mietitään näiden palveluiden myöskin nimeämistä, niin kysymys on se, tai se on palvelu, kaikki hyvin, yes, no, joka on aika lailla sitä, että Velmo-palvelua, mitä Olkkosen Jaska vetää, niin
Niin tota, ja sitten toinen asia oli apteekkien käyttö markkinointikanavana. Aika vähän vielä näitä apteekissa käy terveystietoinen porukka ja siellä voitaisiin myöskin tehokkaammin tota, markkinoida erilaisia ratkaisuja. Tämmöisiä. Joo. Ymmärsinkö oikein, että ehkä kaikista silloin kirkkain idea tässä oli tämä yritysten rooli sitten hyvinvointipalveluun? Joo, onko selkein, joo. Myöskin missä joo. Sitra voi omalta osaltaan auttaa, on se, että selkeästi saataisiin nyt nämä maksajat, siis yhteiskunta, kohdistamaan näitä panostuksia yritysten kautta. Joo. Ja sitä kautta liikutetaan ihmisiä. Hienoa, annetaan aplodit. Sitten on ryhmä 7 täällä. Anteeksi, ryhmä 8. Joo, meillä oli tämmöistä, voisiko sanoa, hyvin yleisesti syleilevä aihe, kun oli terveydenhuollon muutosten ja mullistukset. Ja me lähdettiin tästä potilaan lähtökohdasta ja molemmissa ryhmissä lähestyttiin asiaa omalla tavallaan. Toinen oli hyvin IT-lähtöinen ja toinen lähti hyvin niin kuin kansalaislähtöisesti liikkeelle tästä asiasta. Mutta täytyy sanoa, että yhteen tultiin kuitenkin, että lopputuloksessa voisin sanoa, että oltiin ihan samassa ratkaisussa. Tämä ratkaisu, minkä mä tässä kohta nostan, niin oikeasti siihen kiteytyy kyllä molemmat. Et siinä mielessä, mutta vähän voin tätä prosessia kertoa, miten tässä niin kuin oikeasti mentiin. Niin tässä herätti molemmissa kysymyksen tästä, että mistä me puhutaan, potilaasta, asiakkaasta, kuluttajasta, kansalaisesta, mikä hän oikeasti on. Tosiasia on, että potilas on muuttunut jo toiseksi ja muuttuu koko aika toiseksi. Hän on aktiivinen jo valmiiksi ja voi väittää jopa sen, että asiakas on edellä oman hoitonsa suhteen valmiimpi siinä, kun meidän järjestelmä on siihen valmiina. Mutta järjestelmä kuitenkin pitäisi ruveta vastaamaan tähän huutoon, mitä potilas nyt muutoksessaan on jo valmis tekemään. Ja ajatuksia oli hyvin niin kuin monen tyyppisiä. Pohdittiin tätä samaa asiaa, kuka omistaa hänen prosessinsa, onko hänellä oikeus prosessin omistamiseen, onko esteenä se, että ei luoteta siihen, mitenkä osaako potilas tulkita asioita oikein, luottamuspulan tunteita sun muita tällaisia pohdittiin tässä ryhmässä kaiken kaikkiaan. Ykkösryhmän kohdalta voisin sanoa, että se kiteytyy tähän ajatukseen, että meidän pitää nostattaa potilaan kohdalla ylös se, mikä on hänen toiveensa. Ja siitä toiveesta syntyy tarve ja siitä syntyy halu. Ja tällä reitillä me saadaan syntymään sitä oikeanlaista palvelua. Että se ei lähde organisaatiosta, joka sanoo, että sinulla on nyt tämmöinen tauti ja sitten lähdetään sitä tautia hoitamaan, vaan lähdetään synnyttämään sitä terveyden toivetta. Minkä näköinen sinä haluat tai mitä sinä haluat terveydeltäsi? Se toiveajatus, josta sitten saadaan syntymään halua ja tätä kautta tarvetta ja sitä kautta halua toteuttaa myös sen oma terveysajatuksensa. Toisessa ryhmässä kiteytettiin aika pitkälti sama asia, kyllä pohdittiin ykkösessäkin, että miten nämä palvelut on saatavissa. Eli toisin sanoen pitäisi kääntääkin tämä asia, nämä mittarit ei niinkään siihen, että mitataan sitä, että kuinka paljon tuotetaan jotakin asioita, kuinka terveitä tai sairaita meidän ihmiset on. Vaan nythän meidän pitäisi ruveta mittaamaan, kuinka hyvin lääkärit ja hoitajat parantavat ihmisiä. Eli lääkäristä pitäisi saada tilastoja siitä, että kuinka monta hyvin hoidettua potilasta hänellä on. Hyvin hoidettua asiakasta hänellä on, eikä suinkaan sitä, että kuinka monta leikkausta hän on tehnyt. Koska se ei vielä kerro siitä, että paraniko se potilas. Ja saiko hän terveyttä itsellensä tätä kautta vai eikö. Että tämä terveyssanan niin kuin nostaminen ylös siitä, sairaus pois, se puhutaan enemmänkin terveydestä. Molemmissa puhuttiin aika pitkälti myös tästä lähtökohdasta. Lähdetään pulmasta liikkeelle, ei ongelmasta, ei diagnoosista, vaan asiakkaan ihmisen pulmasta. Ja tästä sitten voi sanoa, että tämä yhteenmeno tapahtui sitten oikeasti näin, että nostan täältä tämän idean ylös, että potilas omistaa omat terveystietonsa, niin kuin tässä on jo puhuttukin, ja rakennetaan sen tyyppisesti se, että hän todella omistaa sen, jonkunnäköinen terveysportfolio on hänellä itsellänsä olemassa, ja se kestää koko elämän kaaren, että se ei ole vaan se neuvola-aika, vaan sitä kerätään pikkuhiljaa tällä hetkellä johonkin Facebookiin, sun muuhun tämmöiseen tavallaan tulee jo tätä tietoa, niin tätä kehitetään sitten vaan eteenpäin niin, että se kattaa tämän ihmisen elämänkaaren ajan. Ja lähdetään siitä hänen terveestä tilastansa, jolloin nähdään sitä, että mitä siinä muutoksia siinä on, mitä hänen pitää elämänkaarensa aikana kiinnittää huomiota, ja siinä lähdetään tästä toiveajattelusta liikkeelle. Että rakennetaan se toive, sinä haluat säilyä 30-vuotiaana, näin ja näin, mutta sun täytyy ottaa huomioon, että sä oot 30.
ja 50-vuotiaana yhtä lailla ottaa huomioon tietyllä tavalla se oma ikä ja mikä on niin kuin realistinen seikka. Ja tähän tarjotaan sitä tietoa ja taitoa hänelle omaan valintaansa käytettäväksi. Et potilas itse valitsee, minkälaiset palvelut hän haluaa ja tarvitsee, ja sen ohessa hänelle tulee tuentaa siihen asiaan. Että ei puhuta neuvonnasta, vaan puhutaan tuennasta. Tämä on se kiteytys. Okei, kiitos. Eli ryhmä 8 oli tämä elinikäinen terveyden tuenta ja terveystoiveet. Aplodit. Sitten ryhmä 9 sieltä. Joo, tämä ryhmä 9 oli sitä, että miten me ruvetaan niin yhdessä tekemään näitä juttuja, eli kansalaiset mukaan. Ja tämä ensimmäinen ryhmä osoitti sen, että Suomi on täynnä ideoita. Eli me voidaan joka prosessin vaiheeseen ottaa paljon enemmän kansalaiset mukaan. Eli kun mennään vastaanotolle, ne potilaat voidaan siellä panna vaihtaa tietoa. Kun me sairastellaan, kun me elätään elämäämme, me voidaan, jos me halutaan, niin me voidaan lahjoittaa tietomme tieteelle. Eli joka prosessin vaiheessa kansalaiset voivat olla hyvin aktiivisia toimijoita. Ja sitten me todettiinkin, että näitä tulee ziljoona, ja mä voin luetella, on erinäköistä tällaista interaktiivista vertaishoitoa tai fasilitoitua omahoitoa. Oli tällaisiakin, että jokainen ihminen istuu autossa. Sitä kannattaisi miettiä sellaisena keisinä, että mehän voitaisiin käyttää terveydenhoitoista autossa istumista. Eikä nythän esimerkiksi Mercedes kehittää sellaista, että tsekataan, että sä pystyt ajaa autoa. Mutta miten sun verenpaine kehittyy ja miten sun terveydenhoito ja tämmöisiä ideoita tuli. Ja Antti meidän pöydästä osasi hyvin kertoa, että kuin nämä linkataan sitten, niin kuin, ei tämä Antti, vaan toinen Antti, linkataan näihin niin kuin julkisiin systeemeihin. Mä oon tässä dilettantti, mutta sitten tässä tuli toisessa pöydässä sellainen keskustelu, että oleellisempaa ei ole tietyllä tavalla yksittäinen palvelu, vaan se prosessi, jolla Suomessa tulee niin kuin tämä omahoidon tällainen GSM-maa ja Nokialändiä. Ja miten se syntyy, niin mun mielestä tässä tuli todella hyvä keskustelu. Me ruvettiin miettimään, miten peliteollisuus syntyi Suomeen. Ja miten Linux on suomalainen innovaatio. Ne on tämmöisiä yhdessä tekemisen kulttuuri-ilmiöitä. Kopioidaan siitä, mitä, eli toi peliteollisuus syntyi siitä, että nuoret rupesivat vaan demoskeneissa hakkeroimaan S1+ istumaan, kehittämään, tuottamaan itse sisältöjä. Ja nyt en tänä vuonna veikkaan, että Suomen peliteollisuus vaihtaa tuo miljardin. Se on ihan peanuts, mutta mä väitän, että isompi kansantalouden ongelma ei ole viihtyminen, vaan hyvinvointi. Eli jos me ajatellaan, että me fokusoidaan tämä energia, mikä täällä on, osaaminen, hyvinvointiin. Puhutaan ihan toisesta liikevaihtosummista. Ja miten me päästään tämä prosessi, että Clausius, joka oli mukana siinä peliteollisuuden synnyssä, sanoi, että tarvitaan rahaa. Sitten Paul Suni, joka on piilaaksut, sanoi, että meillähän on rahaa. No miten me saadaan se raha tänne? No se raha saadaan sillä tavalla, tämä Kesunhai-kilpailu, joka meillä on esimerkiksi, Taltioni-platformit, näiden kautta ruvetaan viestimään, että me ollaan vakavissaan täällä Suomessa. Tämä on hyvä tyyssi, ja täällä yhdistyy viranomaisdata, oma data. Täällä on Tekesin instrumentit, jotka tukee sitä, että kun sä sijoitat dollarin firmaan, saat veronmaksajalta $4. Ja näitä keissejä on olemassa, ja kun Axel Ventures on jo investoimassa Suomeen. Eli meidän pääidea, että otetaan rahat USA:sta tänne ja meille fyffet sitten, kun me ruvetaan kasvattaa bisnestä ja kansa voi hyvin. Kiitos. Joo, eli Suomesta tämmöinen terveydenhuollon ja hyvinvoinnin Nokia-maa. Yes. Ja sitten 10. Okei, siis meidän ryhmän aiheena oli ikääntyvien omahoitopalvelut, ja mä kerron ensin lyhyesti, mitä yleisiä huomioita kummaskin, jotka ovat aivan loistavia ryhmiä, mitä yleisiä huomioita näissä kummaskin ryhmässä tuli esiin näihin omahoitopalveluihin liittyen. Yksi oli palveluiden yksilöllisyys, mikä on tullut aikaisemminkin esiin. Eli sen sijaan, että tarjottaisiin kaikille ikääntyville samanlaisia palveluja, niin pitäisi huomioida jokaisen ikääntyvän, mummon, papan, miehen, naisen omat yksilölliset tarpeet. Ja voitaisiin tuottaa juuri sellaisia palveluja, mitkä tukee sitä, että voidaan asua siellä kotona mahdollisimman pitkään. No sitten me keskusteltiin palvelujen tuottamisesta taloudellisesti. Kaikkea ei aina tarvitse tehdä kalliisti. Voi tehdä hyvinkin edullisesti ja yksinkertaisesti. Tosin sitten päästään aina siihen kysymykseen, että mikä on palvelun ansaintalogiikka.
Me puhuttiin myös yhteisöllisyydestä, puhutaan sitten virtuaalisesta yhteisöllisyydestä tai sitten ihan fyysisestä kasvokkaisesta yhteisöllisyydestä. Se on omahoitopalveluissa hyvin tärkeää. Ja se, että jos tekniikka lisääntyy, niin se ei saa tuhota täysin yhteisöllisyyttä. Sitten yksi asia, mikä tuli voimakkaasti esiin, on se, että kun puhutaan ikääntyvien omahoitopalveluista, niin mistä me oikein puhutaan, kun me puhutaan ikääntyvistä? Keskitytäänkö me johonkin tiettyyn ikärajaan, vai pitäisikö sen sijaan ottaa paremmin huomioon ikääntyvien tarpeet, fyysiset tarpeet, henkiset tarpeet, ylipäänsä ne tarpeet, mitkä liittyy avun saamiseen, ja sen kautta keskittyä ja tarkastella sitä, että minkälaisia palveluja synnytetään ikääntyville. No sitten se palveluidea, minkä mä nyt tässä nostan esiin, kummaskin ryhmässä tuli loistavia ideoita, mutta kun joku piti valita, niin valitaan sitten tämä yksi. Niin tämä liittyy sellaiseen keskitettyyn palvelutahoon, jonka kautta ikääntyvät saisi tarvitsemiaan palveluja. Tässä tapauksessa me keskitytään hyvin konkreettisiin toimintoihin, ja me puhuttiin sellaista kuin monitoimitaksi, tai loppuvaiheessa kiteytysten muoto on terveystaksi. Mutta ajatus oli se, että kun takseilla on hyvin kattava verkosto, taksit on koko ajan liikkeellä, taksit kuljettaa ihmisiä, ne kuljettaa tavaroita, niin miksei esimerkiksi takseihin voisi yhdistää erilaisia terveyspalvelutoimintoja. Taksit vie lääkkeitä, voisi vielä näytteitä takaisin lääkäriin päin. Sitten täyttää ikääntyvillä menumaatit, varmastikin lisääntyy entistä enemmän tulevaisuudessa kodeissa, niin taksit täyttäisi menumaatteja. Ylipäänsä niin hyödynnettäisiin nyt jo olemassa olevaa verkostoa sen sijaan, että luotaisiin joku kokonaan täysin uusi palvelumuoto, mikä lähtisi liikkeelle täysin tyhjältä pohjalta. Tämä näin yksinkertaisesti. Hyvä, kiitos. Annetaan aplodit terveystaksille.